No hyvää huomenta ja katsotaan tänne, mitä täällä mitä täällä on täällä. Mitä ikkuna vaan verhot, niin mitä tapahtuu? Tai mitä ulkona on? Katsotaan. No voi nyt, kiasaus. Voi morjesta pöytää. Voi nyt saatanan, saatanan, saatanan. Jos metsään haluat mennä nyt satakulla. Huono suka! Mitä vittua? No niin, nyt vedetään. Kyllä se meni aina palaa. Mitä vittua? Meniks tää rikki? Sinne meni. Jauho paska. Tällaisen tapahtuman kuvaaja altistaa itsensä vaaralle. Rauhalliselta näyttävä tilanne voi muuttua nopeasti yhtä hengenvaaralliseksi kuin valkohain lähestyminen vedessä. Ruokailevat eivät pidä siitä, että niitä häiritään. Hyökkäys on yllättävän nopea. Mene nyt vede siitä. Go, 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 go! Hei, Peti, hei! Ai, ai! Isabelle Forrerin juomapullo. No niin, mä rupesin vähän imuroimaan. Oli kusipaa! Älä! Taiteesta ja kirjoista ja kaikista, mutta mua ei kiinnosta yhtään. Ei mä oikein, että se on joku saatanan auto. Orivesi on pieni maalaiskylä, jossa on tällä hetkellä on asiat vielä muuten hyvin, mutta täällä ei ole työpaikkoja. Kurkistelet siellä. Ei, mutta rupee kurkistelemaan korvan takana tollaan ärsyttävästi. Miten se vaan tuli sieltä yhtäkkiä? Ei, mä oon me yläpupin Tommi näkyy. Joo niin. No niin. Tuu sääkin, mä tarin. Mä tuun tosta. Hienoa. Usko vitumatonta. Perkele, siihet koske saatanaa vie. Näittekö? Herra jestas! No tuliko Tommille napakymppiä? Tää nyt menee vähän hakemiseksi tää peli. Mitä paskaa! Ja vitun paskaa! Auto oli kaiken harpaikkini. Sotelle! Sotelle! Nyt tullaan maaliin ja you're winner. Olet wieneri. No, ei mitään fanfaareja tai...